Hei vaan! Tänään meillä on luvassa paljon mielenkiintoista ohjelmaa. Olen ajamassa kohti Loimaata. Täällä Loimaalla on paljon historiaa ja tämä on suuri vilja-aitta. Olemme menossa tutustumaan maatalousmuseoon ja sen näyttelyyn. Ja Loimaalla on asukkaita noin 17 000 tällä hetkellä. Tule mukaan, mennään katsomaan näyttelyä. Loimaan kaupunki sijaitsee Lounais-Suomessa 65 kilometriä Turusta koilliseen. Hallinnollisesti Loimaa sijaitsee Varsinais-Suomen maakunnassa. Historiallisesti Loimaa on osa Satakuntaa ja maakuntansa reuna-alueena se asutettiin suhteellisen myöhään. Aina 1800-luvulle asti se oli talonpoikainen maanviljelysalue, jossa ei ollut juurikaan muita elinkeinoja tai teollisuutta. Loimaan rautatie valmistui vuonna 1876. Rautatieasema on nykyään valtion suojelema arkkitehtuurinen muistomerkki. Loimaan alueella on 4 valtakunnallisesti merkittävää rakennettua kulttuuriympäristöä. Huovintie, Loimaan rautatieasema, Kanta-Loimaan kirkko ja pappila sekä Vesikosken historiallinen tehdasalue. Nyt olemme täällä paikassa nimeltä Sarka. Tämä on Suomen tämmöinen suurin maatalousmuseo. Nyt menemme sisään tutustumaan. Siellä löytyy Loimaan eri kehitysvaiheet ja Loimaan koneteollisuuteen liittyvää historiaa ja paljon muuta mielenkiintoista. Mennään tutustumaan. Tule mukaan. Tervetuloa Suomen maatalousmuseo Sarkaan. Sarka on avannut ovensa vuonna 2005, eli on nyt 10-vuotias museo. Ja Sarka on maatalouden valtakunnallinen erikoismuseo. Mennään seuraavaksi museon konenäyttelyyn. Joo, mennään vaan. Kiitoksia. Tämä näyttely esittelee maatalouden koneistumista. Ja täällä nähdään loimaalaisen konepajateollisuuden tuotteita. Syväsen konepaja oli yhden sepän paja alun perin. Mutta siitä kasvoi suuri konepaja, jossa tehtiin muun muassa tällaisia traktorikaivureita. Niin,
osui silmään tämä erikoinen laite. Näyttää ihan junalta, höyryveturilta. Mikä se oikein on? Millainen laite? Tämä on höyrykone. Niitä käytettiin voimanlähteenä, kun maatalouteen tuli ensimmäisiä koneita. Tämä kyseinen kone on englantilaisvalmisteinen. Millä tavalla höyrymoottori toimii? Siellä poltetaan puita ja siinä on kattilassa on vettä, joka höyrystyy ja höyry laittaa männän liikkeelle, joka sitten pyörittää voimapyörää ja siitä sitten työkonetta, esimerkiksi puimakonetta voidaan käyttää höyrykoneen voimalla. Ai niin. Todella mielenkiintoinen ja vanha, hieno laite. Todella hieno. Tällä osastolla esitellään salaojitusta. Täällä näemme salaojakoneen vuodelta 1960. Se on hyvin tehokas kone, mutta tarvitsee siitä huolimatta ympärilleen noin 10 hengen työryhmän. Ennen Loimaallakin tehtiin salaojakoneita Kurpan konepajalla. Vai niin? Eli Loimaalla on paljon valmistunut koneita myyntiin, maatalouskoneita. Kyllä vaan. Loimaalla on paljon konepajateollisuutta. Kiitos tästä mielenkiintoista esittelystä. Oli kiva katsoa näitä laitteita ja olit hyvä opas. Kiitos sinulle. Kiitos. Oli todella mielenkiintoinen näyttely. Siellä oli paljon vanhoja traktoreita ja muita maatalouslaitteita. Ja tällä hetkellä olemme sopineet, että menemme Loimaan helluntaiseurakuntaan tapaamaan pastori Seppo Paldaniusta. Hän odottaa siellä. Tule mukaan. Mukava nähdä. Mukava tavata. Kiitos samoin. Hei, hei, tervetuloa. Kiitos. Mikä tämä rakennus oikein on? Voitko kertoa, missä me nyt olemme? Joo, tämä on Loimaan helluntaiseurakunta. Ja on perustettu noin 50 vuotta sitten Turun helluntaiseurakunnan rukouspiiristä omaksi itsenäiseksi seurakunnakseen. Tässä näissä tiloissa niin tämä on toiminut 80-luvulta. Aikaisemmin tuolla jokirannassa on ollut semmoinen uskovien joukko kokoontunut ja nyt he sitten siirtyi tänne. Tämä rakennus on aikaisemmin ollut kaupungin vuokratalo. Tässä on ollut 4 asuntoa ja sitten siitä on saneerattu tämmöinen seurakuntakiinteistö. Tähän nyt nykyisin kuuluu liki 100 jäsentä ja tämmöinen pieni kaupunkiseurakunta täällä. Mutta mennäänkö sisälle tarkemmin katsomaan? Joo, kiitos. Mennään vaan. Seppo. Kuinka sinä tulit uskoon? Voitko kertoa?
No, se on pitkä tarina. Mä täytin heinäkuussa 60 vuotta ja elämäkokemusta on paljon. Se uskoontulo tapahtui 25 vuotta sitten tuolla Itä-Suomessa Lapinlahdella. Siellä minun ihan synnyin seuduilla. Mulla oli uskovaa sukulaisia paljon äidin puolelta. Serkkuja oli uskovia ja sitten muistan lapsuuden naapurissa oli uskovaa perhe ja tällä tavalla nämä asiat oli pinnallisesti tuttuja, mutta ei ne minua kiinnostanut silloin lapsena eikä nuorempana, koska kotona ei näistä asioista juurikaan puhuttu. Muistan silloin lapsena joskus meillä oli tämmöinen tupakokous ja minä ihmettelin kovasti sitä se kokousmenoa siinä, mutta en mä sitä mitään ymmärtänyt. Ja sitten oli aikuisiässä jo sitten asuin 10 vuotta muualla tuolla Hämeessä ja sitten muutin takaisin kotiseuduille. Ja sitten jossain vaiheessa 35-vuotiaana minä rupesin sitten nämä asiat kiinnostamaan. Mulla oli paljon työtä, olin silloin yrittäjänä, kirjakauppiaana ja sitä ennen olin autoalan yrittäjänä. Ja mä olin semmoinen suomalainen mies, joka ajatteli, että raskas työ vaatii raskaat huvit. Ja sitten viikonloppuna monta kertaa niitä huvia sitten oli sillä tavalla, että perjantaina alkoi ja viikonloppu saattoi mennä sitten kapakoissa ja taksilla ajellessa. Mutta sitten jossain vaiheessa aloin miettiä, että tässäkö tämä on tämä elämä, että tätäkö se nyt vaan on. Ja sitten vaimon kanssa alettiin Pirjon kanssa käymään sitten jossain hengellisissä kokouksissa. Se lähti oikeastaan se kokouksissa käyntiin liikkeelle siitä, että mun veljen vaimo tuli uskoon ja hän pyysi minua sitten sinne kokouksiin mukaan. Aikaisemmin 82 mun äiti oli tullut uskoon ja se oli semmoinen etappi myös, joka puhutteli omalta osaltaan. Niin muistan semmoisen tapauksen, kun äiti pyysi mua kuskiksi sitten, kun hän meni kasteelle. Ja mä sanoin, että minä en lähde, että pyydän jotain muuta. Että sisälle en tule, mutta että ulos voin jättää. Ja tämmöisiä muistan sieltä muistikuvia, mutta sitten 90 keväällä niin oli semmoinen ihan normi sunnuntaitilaisuus ja siellä oli Lahdesta vieraita, jotka kertoi omista uskoon tuloistaan ja siellä sitten niin Jumala otti minut niin kiinni, että minä menin sinne eteen ja halusin tulla uskoon. Itse asiassa mun serkku oli vielä sen seurakunnan saarnaajana ja hänen luokseen meni, että mä haluan tulla uskoon. Ja mä muistan, mä itkin kuin pikkupoika siellä ja sitten siinä nostin katsetta sieltä etupenkistä, niin mä huomasin, että mun vaimo seisoo siinä myös mun edessä ja mä kysyin häneltä, että mitä sinä täällä teet? Ja Pirjo sanoi, että ihan sitä samaa kuin sinäkin ja hänkin oli tullut uskoon siinä samassa tilaisuudessa. Ja siitä se lähti ja paljon on asioita elämässä tapahtunut sellaisia, joita kaduin ja vääriä valintoja, jotka harmittaa, mutta tätä asiaa en ole koskaan tarvinnut katua enkä harmitella. Mahtava tarina. Mites Jumala sitten kutsuu sinut tähän pastorin työhön? Miten se lähti etenemään? No se lähti sillä tavalla, että mä koin siinä heti, kun mä tulin uskoon, että vaikka olin yrittäjä, kirjakauppi, jos meillä oli oma kirjakauppa, niin mä koin siinä, että tästä täytyy kertoa jo muillekin. Että mä oon löytänyt jotain sellaista, että mä haluan muillekin tästä kertoa. Ja sitten Jumala kutsui minua toisen kerran silloin, kun mä menin kasteelle.
Ja kolmannen kerran sitten vielä, kun mä täytin pyhällä hengellä, niin mä koin, että Jumala kutsui, että sun täytyy lähteä tähän valtakunnan, Jumalan valtakunnan työhön. Ja siitä sitten me jatkoimme sitä kirjakaupan pitämistä ja aloin tutustua seurakuntaan ja liityimme Lapinlahden helluntaiseurakuntaan. Ja sitten jossakin vaiheessa sitten tuli nämä 90-luvun lamat ja me menetettiin siinä yhteydessä kaikki. Myytiin talot ja kirjakaupat ja käytännössä melkein kaikki omaisuus. Ja mä sain 92 sitten totaalisen burnoutin siinä ja olin 3 vuotta aivan masentunut ja ihan sairaalahoidossakin olin siinä. Mutta, ja sitten minulle sanottiin, että mitä sinä, niin kuin alettiin sitten, että yrittäjäksi sinusta ei enää ole, mutta mitä sä voisit niin kuin ruveta tekemään. Ja minä sanoin, että minua ei kiinnosta mikään muu kuin tuota Jumalan valtakunnan työ, että ellei mä voi olla pastorina, niin minä en halua tehdä mitään muuta. Ja sitten 1995 se mahdollistui, kun tämä isokirjaopisto sai opisto-oikeudet ja mä pääsin sinne Raamattua opiskelemaan. Ja siitä se sitten niin kuin lähti tämä opiskelu. Ja tässä on 2 asiaa, mitkä mä oon sanonut, että kun mä en tuntenut Raamattua, tiesin vaan, että tämmöinen kirja on olemassa ja muuta mä en sitä tiennyt, enkä mä sitä ymmärtänyt, kun mä luin sitä, niin en mä oikein sitä ymmärtänyt. Saatiin, että mä olisin voinut muita siitä opettaa. Raamattuopistolla mä opin, että tulkitsemaan Raamattua ja opettamaan sitä. Ja sitten, mutta tämä elämänkoulut, nämä burnoutit ja kaikki vastoinkäymiset ja muut, niin ne teki minusta paimenen. Ja sellaisen, että mä pystyn olemaan niin kuin ihminen ihmiselle ja paimentamaan heitä ja ymmärtämään ihmistä. Ja nämä 2 asiaa on niin kuin mun voimavara tänäkin päivänä. Ja siitä niin kuin lähti sitten, mä olin 2000-luvun, tai oikeastaan se vielä siellä Raamattuopistolla, mä oltiin vapaaehtoistyössä vaimon kanssa, tehtiin opiston töitä. Sitten muu aika me opiskeltiin. Ja sitten mä olin 2 vuotta aikamediassa töissä, mutta sitten vuosituhannen alussa mä paloin uudestaan loppuun. Ja sitten niissä vaiheissa mä ajattelin, että nyt mä teen sen ratkaisun, että mä menen siihen kutsumuksen työhön, että mä en enää muuta tee. Ja 2003 mä sitten aloitin Netmissionissa nettipastorina. Siinä toimin 5 vuotta, kunnes tulin tänne Loimaalle sitten seurakuntapastoriksi. Ja täällä on nyt sitten ollut kohta 8 vuotta pastorina. Tällöin. Tämmöinen tarina. Lähdetäänkö meille katsomaan meitä kotia ja hotellia siellä ja tutustumaan vähän mun perheeseen? Joo, mikä siinä? Kiitos kutsusta, sopii hyvin. Lähdetään. Joo, mennään. No, nyt ollaan täällä meillä. Tämähän on Loimaan Hirvikoskea, eli sitä vanhaa Loimaan kuntaa. Ja tässä on tämä taustalla oleva rakennus, mikä on tässä, niin tämä on semmoinen kuuluisa hevosmies ja eläinlääkärin, kunnan eläinlääkäri Esko Oijala rakennuttanut perheelleen 1970. Ja he ovat asuneet sitten tässä tuolla yhdessä siivessä, missä mekin asutaan, ja sitten tässä on heillä ollut sitten eläinlääkäripraktiikka aikoinaan. Siinä on ollut kippiovet ja hevosia on otettu sisään ja sellaista mielenkiintoista. Joo. Minä huomasinkin, että tämän hotellin nimi on Aliisa. Eli olet perustanut tällaisen hotellin ja mistä sait idean tähän nimeen Aliisa? Joo, meillä on semmoinen tyttö perhehoidossa, kun Aliisa on ollut 7 vuotta ja kohta sä varmaan tapaatkin hänet, hän on tuolla sisällä. Ja tämä hotelli-idea lähti siitä, että me haettiin monta vuotta tämmöistä esteetöntä taloa ja sitten me löysimme tämmöisen isomman talon ja sitten tässä on tämä uusi osio,
rakennettu 2000 vuonna ja silloin sitten me ajateltiin, että jos tähän perustaisi semmoisen hotellin, kun täällä on majoitustarvetta ja nimeä ei tarvinnut miettiä, että se tuli itsestään selvästi Aliisasta, mutta mennään tuonne sisällekin katsomaan, että minkälaista siellä on. Joo, mennään vaan, kiitos. Hei hei. Hei, hyvä hei. Nähdä. Hei hei, kiva nähdä. Voisitko sinä kertoa, ketä tässä oikein istuu, esitellä heidät? Joo, se on mielellään. Tässä on Pirjo-vaimo ja sitten täällä on Aliisa-tyttö. Tämä ihana enkelityttö, joka on meillä ollut tuota perhehoidossa jo 7 vuotta. Aliisa on 8-vuotias ja on tokaluokalla koulussa, tämmöisessä erityiskoulussa. Ja Aliisa on Sepon iltatähti ja aamuaurinko, että hän on meillä aina 8 päivää kuukaudessa sitten aina perhehoidossa. Ja tämä hotelli on tosiaan saanut tämän tytön mukaan sitten nimeenkin. Ja Aliisa on täällä semmoinen vakkariasiakas ja vieras ja emäntäkin aina sitten tarvittaessa, niin kuin nyt, kun sä oot täällä meillä käymässä. Ja sitten tämä poika on Nikke-poika, joka me saatiin tässä vuosi sitten perhehoitoon. Hän on meillä koko ajan sitten. Niin, Nikke on kans mulle tosi rakas ja Nikke aina sanoo aamulla mulle aina, että hyvää huomenta isi. Ja sitten hän sanoo, se on ollut tänäkin aamuna, hän sanoo, että olet ihana isi. Ja paremmin ei voi päivää oikeastaan aloittaakaan. Kyllä. Kuinka te päätitte perustaa tällaisen tai ottaa näitä erityislapsia perhehoitoon? Kuinka kaikki alkoi? No kaikki alkoi silleen, että me muutettiin 2008 tänne. Mä tulin tänne Loimaan helluntaseurakuntaan pastoriksi silloin vuoden alussa ja Pirjo oli aikaisemmin sitten Aikamedialla töissä asiakaspalvelusihteerinä joku 10 vuotta. Ja sitten hän joutui itse irtisanomaan itsensä ja tuli tänne ja oli ihan työtön aika pitkään siinä ja sinne syksyyn asti ja sitten hän tuli avustamaan Aliisaa, alkoi silloin syksyllä aloittaa avustamaan Aliisaa ja sitten Aliisa tuli meille sitten ensimmäistä kertaa käymään ja silloin tutustuin Aliisaan ja Aliisa tuli sitten tähän mun rinnalle, semmoinen pikkunen vauva, oli hän vielä silloin 1,5-vuotias semmoinen ja mä koin, että siinä taivas laskeutui oikein läsnä siihen ja tuli semmoinen olo, että terveisiä taivaasta ja mä rakastuin ja ihastuin tähän tyttöön heti. Jumala antoi sen rakkauden siinä hetkessä ja sitten on riittänyt ja se tuntuu vaan lisääntyvän. Ja sitten myöhemmin niin me haettiin sitten, meillä oli keskustassa asunto ja sitten me haettiin semmoista esteetöntä taloa. Ja sitten pari vuotta sitten alkoi semmoinen prosessi sitten tämän Nikken kohdalla, että meille sitten soitettiin, että tuolla laitoksessa on tämmöinen 3-vuotias poika, joka on sinne viety 1,5-vuotiaana ja hän olisi kans vailla kotia. Ja siinä me sitten jouduttiin Pirjon kanssa semmoiseen prosessiin, että mä Jumalallekin sanoin, että näethän sinä, että ei tänne mahdu, kun oli Aliisa ja hänen apuvälineet ja sitten meillä oli omat haasteemme siinä arjessakin jaksamisessa ja muussa. Ja Jumala sanoi mulle, että mä kysyn, että älä huolehdi siitä jaksamisesta ja taloudesta ja asunnoista, minä kysyn vaan, että otatko sinä sen pojan. Ja sitten sen taistelun jälkeen mä sanoin sitten, että no okei, että jos sä huolehdit muusta, niin me otetaan se poika. Ja sitten me tutustuttiin Nikkeen ja siitä alkoi se prosessi sillä tavalla, että kun me oltiin se
myöntävä vastaus annettu, niin me tää löytyi tämä asunto. Sitten silloin syksyllä jo katseltiin tätä näin, mutta Pirjo silloin sitten sanoi, kun mä esittelin tämmöistä isoa taloa, että 650 neliöä ja hintakin oli semmoinen ihan kohtuu kova, niin Pirjo sanoi, että älä unta nää. Mutta se prosessi siinä talveaikaan meni siihen, että tammikuussa me käytiin sitten Nikkeen tutustumassa ja helmikuussa käytiin katsomassa tätä taloa. Ja maaliskuussa laitettiin omaa myyntiin ja tarjottiin tästä, tehtiin semmoinen tarjous. Ja se meni heti kaupaksi se oma asunto, vaikka oli hiljasta asuntokaupassa. Ja sitten maaliskuun alussa eka päivä ostettiin tämä talo ja huhtikuun alussa ostettiin se tämä talo ja sitten huhtikuun lopussa jo huomattiin asuvamme tässä talossa. Ja kaikki asiat niin kuin meni sitten, kun me oltiin se myöntävä vastaus annettu, niin kuukauden väliin tuli niin kuin nämä kaikki isot asiat ratkesi. Ja sitten kesän me ihmeteltiin, että meillä on 650 neliöinen talo, että mitäs me täällä tehdään. Ja sitten siinä vaiheessa sitten meillä oli monenlaista suunnitelmaa mielenterveyskuntoutujien puolesta tai sitten itsenäistyvien vammaisten nuorten kotia ja kaikkea tällaista, mutta sitten tämä hotellitoiminta niin kuin jäi viimeiseksi ja sitten me aloitettiin tätä saneeraamaa. Että tämmöinen tapahtumaketju lähti liikkeelle sitten sanotaan siellä pari vuotta sitten. Ja nyt ollaan tässä. Niin sinulla on tämmöinen syvä rakkaus näitä lapsia kohtaan, niin mitä kokemuksia haluat antaa tai välittää tästä muille? Ovat antaneet sulle paljon iloa ja mitä kaikkea muuta? No, kyllä meille monesti sanotaan, että me ollaan niin kuin jotenkin ihania ja ihmeellisiä vanhempina ja hyviä ihmisiä, kun me otetaan näitä lapsia meille hoitoon, mutta asia on ihan täysin päinvastoin. Meissä ei ole mitään erityistä eikä erikoista, mutta Jumala on antanut sen rakkauden näitä lapsia kohtaan ja tuota voiman ja sen näynkin ja sen tehtävän. Et me koetaan, niin kuin, että kun Raamatussa sanotaan, että Herra sanoi itse, että kun joka ottaa vähimmistä lapsista luokseen, niin ottaa minut. Ja sitten toinenkin kohta on siellä, että minkä olette tehneet näille vähimmistä vaatetta, näitä antaneet kodiin tai jotain muuta, niin olette tehneet minulle. Ja nämä on niitä Raamatun kohtia, jotka meitä niin kuin motivoi. Ja sitten me ollaan niin kuin etuoikeutettu, että me saadaan kuulua näiden lasten elämään, Nikken ja Alisan elämää, että se on niin kuin, tämä etuoikeus on niin kuin toisinpäin. Et tietysti sanotaan, että lapset on onnellisia, kun ne on, heillä on meidät, mutta me saamme heiltä enemmän kuin he meiltä koskaan. Kyllä. Ja tämä teidän kotinne on todella hieno, vaikka se on iso, niin semmoinen kodinomainen, viihtyisä. Herra, siunatkoon teille ja antakaa voimaa. Antakoon voimaa tässä teidän työssänne. Ja että saatte hoitaa heidät rakkaudella, se on tärkein asia. Arvokasta työtä teette molemmat. Kiitoksia teille tästä haastattelusta ja kiitos, että sain tulla käymään kotonanne ja tutustua perheeseen. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Ja me tapaamme taas sitten seuraavalla kerralla. Hei vaan!